Kuningatar kilpailun ensimmäinen osalähtö, lähtö numero 10. Auton takana ovat RR Ruskariina, Joivi, Mokomani, Myanmari, Saaga S, Noriko, Joiviri, Tulikarkelo, Hujanhajan, Suhaus, Yllinkyllin ja sekoittaja. Juostava matka 2100 metriä autoliikkeellä. Ja matkaan lähtölinjaan on runsaat 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja kovaan keulakamppailuun ilmoittautuvat 3 Mokomania ja 4 Myanmaria. Myanmari Timo Ylitalo rattaillaan valtaa piikki paikaan. Laukka numerolle 11 Yllinkyllin lähtö suoralla. Se jää jouko viimeiseksi, mutta selvittää raville Mokomani johtavan takana. Sitten sisartaa pitkin juoksee kolmantena 1 RR Ruskariina, 9 Hujanhajan tämän takana. Kolmannelle jää alussa numero 6 Noriko. Ja samoin 7 Joiviri juuttuu kolmannen kiertäjäksi. Mokomani vaihtaa johtavan takaa toiselle, mutta mikä on Ylitalon vastaus Myanmarin rattailla? Rintarinnan tullaan. Haastaja vastaan hallitseva ravi kuningatar. Myanmari vastaan Mokomani ja Mokomani etenee johtoon. 500 metriä tulee takasuoralla täyteen 600 tikulta ja aika on ensimmäiselle puolikkaalle 23,5. Viisi Saaga S jatkaa näin toista rataa ilman vetoapua. Kakkonen Joivi tulee toisessa ulkona. Sitten toista rataa kolmantena 12 sekoittaja, joka on luovinut takarivistä hyvin asemiin. 8 tuli Karkelo löytyy neljännestä ulkoa. Toisella radalla on viidentenä numero 6 Noriko ja nyt on Saaga S:n vuoro painaa Mokomanin ulkopuolella. 1 RR Ruskariina sisartaa pitkin kolmantena, 9 Hujanhajan neljäntenä, 10 Suhaus viidentenä, 11 Yllinkyllin kuudentena. Tullaan kohti etusuoraan 1200 metriä matkaa maaliin. Ja lähtöä johtaa numero 3 Mokomani Jukka-Pekka Kauhanen rattaillaan. 5 Saaga S Matti Nisonen rinnalla. Kierros tulee täyteen. Johtavan takana 4 Myanmari Timo Ylitalo ja 1000 metrin väliaika 26.0. 2 Joivi, Ari Moilanen toisessa parissa ulkona. 3 sisällä 1 RR Ruskariina, Antti Teivainen. Rinnalla 12 sekoittaja, Jarmo Saarela. 4 pari, 9 Hujanhajan, Jouni Törmänen. Ja 8 tuli Karkelo, Tapio Kukkonen. 5 pari, 10 Suhaus, Jere Kiveinen. 6 Noriko, Mika Fors. Ja sitten sisärataa 11 Yllinkyllin, Teemu Okkoliin. Ulkopuolella on toisella 7 Joiviri, Pertti Niveri. Tammanippu on tiiviisti kasassa, kun tullaan viimeistä kertaa takasuoralle. Saaga S prässää, Mokomani vastaa, Myanmari seuraa, Joivi toisessa ulkona. Sekoittaja syöksyy kolmannelle. Perään pyssyttää 8 tuli Karkelo ja kolmannen radan juna lähtee etenemään nyt hyvin kärkeä kohden. Ja sen junan veturina toimii sekoittaja, joka hynkii nyt jo kärkiparin niskaan. Väliaika on kolmannella 527.0. Mokomani pitää piikkipaikkaa. Myanmari johtavan takana pussissa. Saaga S toista rataa. Sekoittaja on kolmannella kärkiparin rinnalla. Sitten kakkonen Joivi toisessa ulkona. Tuli Karkelo ei tällä hetkellä pidä kunnolla sekoittajan selkää. Lähinnä toiselle nousut 9 Hujanhajan, joka nyt on pussissa. Sen perässä puolestaan numero 6 Noriko. Takaa tulee eteenpäin myöskin 7 Joiviri. Ja nyt mahtuu Joivi nostamaan kolmannelle sekoittajan kantaan. Mokomani pitää kärkipaikkaa. Rinnalla 5 Saaga S. Ja onko turvan mitan edellä? Sekoittaja tulee kolmatta rataa, kun nyt syöksytään ne loppusuoraan. Ja Saaga S hankkii otteen. Hyvin kiri ulkoa 2 Joivi. Samoin 9 Hujanhajan, joka löytää kiritilaa. Mutta Saaga S on palaamassa voittokantaan. RR Ruskariina työntyy välistä. Sekoittaja ulkoa. Niin tekee myös Joivi. Sekoittaja toiseksi, voittaja on Saaga S, Matti Nisonen! Viimeiset 500 metriä aikaan 22.0.